Oikein ihanaa ja lämpöistä adventin aikaa jokaiselle. Mun nimi on Maija ja sinä tutustuit juuri niihin tapahtumiin, jotka edelsivät aivan ensimmäistä joulua. Mietitään vielä pieni hetki niitä sanoja, jotka enkeli Gabriel lausui Marialle. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan. Ja sinä annat hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri, häntä kutsutaan korkeimman pojaksi, ja Herra Jumala antaa hänelle hänen isänsä Daavidin valtaistuimen. Hän hallitsee Jaakobin sukua ikuisesti. Hänen kuninkuudellaan ei ole loppua. Maria synnyttäisi siis kuninkaan. Oletko koskaan miettinyt, että mikä siinä meidän kuningassa Jeesus muka oli? No, vaikka Maria ja Joosef olivat kyllä aivan tavallisia ihmisiä, tavallisia israelilaisia, niin Jeesus kyllä kuului kuninkaalliseen sukuun. Hän oli hyvän kuningas Daavidin jälkeläinen. Silloin kun Maria ja Joosef elivät, israelilaisilla ei ollut omaa kuningasta, vaan roomalaiset olivat nimittäneet heille kuninkaaksi Herodes Suuren ja hänen poikansa. Ja he olivat välillä aika kovakouraisia kuninkaita, joten Maria, Joosef ja heidän kansansa toivoi kovasti, että he saisivat ikioman hyvän ja oikeudenmukaisen kuninkaan, sellaisen kuin oli ollut kuningas Daavid. Kun Jeesus aikuistuttuaan alkoi opettaa ihmisiä, julistaa heidän syntejään anteeksi ja parantaa heitä, monet miettivät, olisiko tässä nyt se meille luvattu Messias, eli Kristus? Messias on hebrea ja Kristus kreikkaa, ja ne molemmat tarkoittavat aivan samaa asiaa, eli voideltua. Ja voideltu taas viittaa kuninkaaseen, koska Israelin kuninkaita ei koskaan kruunattu. Heidät voideltiin öljyllä tehtäväänsä. Monille syntyi ajatus, että Jeesus varmaan jossain vaiheessa nousee meidän kuninkaaksemme. Me saamme jälleen itsenäisyyden, meillä on ikioma kuningas. Mutta mitään sellaista ei tapahtunut, sillä Jeesus päinvastoin sai kuoleman tuomio. Kun Jeesus sitten kolmantena päivänä kuolemastaan herätettiin kuolleista, hänen seuraajansa alkoivat ymmärtää, että Jeesuksen kuninkuus on jotain aivan toisenlaista kuin tavallinen kuninkuus. Yleensä kuninkaat ovat olleet sellaisia, että he ovat säätäneet erilaisia säädöksiä ja lakeja ja rangaistuksia niille, jotka rikkovat näitä säädöksiä ja lakeja. Ja näin he ovat saaneet kansalaisensa tekemään juuri niin kuin he itse haluavat, siis niin kuin kuningas haluaa. Jeesus on kuninkaana täysin toisenlainen. Hän tulee asumaan meidän sydämeemme Pyhän Hengen kautta ja vaikuttaa siellä niin, että me aina vain enemmän ja enemmän haluamme tehdä niin kuin hän tahtoo. Ja mitä hän tahtoo? Että me ajattelemme ja toimimme vähemmän itsekkäästi. Ja että me pystymme ajattelemaan enemmän toisia, palvelemaan toisia, rakastamaan toisia. Aika hieno kuningas meillä, sanon minä. Ennen vanhaa moni ihminen joutui antamaan henkeensä sodassa, jotta hänen kuninkaansa pysyisi vallassa. Jeesus on tässäkin suhteessa ihan toisenlainen kuningas. Hän nimittäin on antanut henkeensä meidän puolestamme, jotta me voisimme olla Jumalan valtakunnan kansalaisia. Ja se on tosi hieno etuoikeus, koska meille Jumalan valtakunnan kansalaisille on luvattu, että Jumala on kanssamme kaikissa tilanteissa, tapahtuipa mitä hyvänsä. Ja me saadaan ikuisesti olla Jumalan luona ja lähellä. Se on ihmisen paras paikka. Palataan vielä pieneksi hetkeksi sinne Maria ja Joosefin luokse. He molemmat olivat Jumalaa rakastavia ihmisiä, ja siksi he halusivat antaa Jeesukselle mahdollisuuden syntyä tähän maailmaan, jotta hänestä saattoi tulla meidän kuninkaamme. Se suunnitelma oli kyllä sekä Marian että Joosefin kannalta hiukan vaikea ja pelottavakin varmasti. Ja voi olla niin,
että Jumala johtaa sinuakin, sinun elämässäsi semmoisiin tilanteisiin, joissa joudut hyväksymään osaksesi jotakin hiukan vaikeaa ja pelottavaakin, koska tiedät, että se on Jumalan tahto. Mikä tämmöinen tilanne sitten voisi olla sun kohdalla? No sitä mä en kyllä tiedä, mutta sen tiedän, että jos rukoilet Jumalalta johdatusta sun elämään, niin sä kyllä tulet tunnistamaan ne tilanteet, joissa sun on hyvä sanoa, vähän niin kuin Maria, että mä oon Jumala sun palvelija ja Jeesus on mun kuningas. Tapahtuu mulle, niin kuin sinä tahdot.